Tervehdys. Tässä pastori Juha Savola ja toinen jakso sarjastamme Jumalasta minuutissa. Mulla ei mikään niinku master plani näissä videoissa ole. Mä vaan teen näitä videoita silloin, kun niinku ajatus iskee, niin kuin ehkä olette huomannut. Ja tämäkin ajatus tästä Jumalasta minuutissa nousi siis, kun pääsiäisenä minulta pyydettiin, että kerro jotain pääsiäisestä ja sulla on minuutti aikaa. Eli nyt mä oikeastaan aloitan tämän sarjan niin kuin ehkä tällä jaksolla olisi ehkä hyvä ollut aloittaa tämä koko videosarja, mutta hei, tää on nyt kakkosjakso ja mennään näillä. Jumalasta minuutissa, piste, kello käyntiin. Anteeksi, mä olen täällä jossain nummipusulla metsissä ja tää tie on hiukan tämmönen meluisa, mutta älä se häiritä. Kun me puhutaan Jumalasta, niin meille tulee ehkä mieleen niin kuin jotain, mitä mieleen tuleekaan. Tai vaihtoehtoisesti, jos puhutaan sanasta synti, niin ihmisen saattaa tulla mieleen, että se on joku semmoinen niin kuin paha asia, mutta ei sen tarkemmin osaa sitä määritellä. Samoin Jumala voi olla vähän erikoinen sana, ja joillekin voi tulla mieleen, että se on joku valkopartainen vanha ukko tuolla pilvelle reunalla, joka heittelee salamoita. Mutta näin niin kuin kristillisessä ja teologisessa tai uskonnollisessa kielenkäytössä, kun puhutaan Jumalasta, tarkoitetaan olemusta, jota suurempaa ei voi ajatella. Eli Jumala on olemus, jota suurempaa ei voi ajatella. Ja tämä on siis määritelmä, minkä ateistikin voi hyväksyä, koska hän voi ajatella, että joo, mielikuvituksen kautta voidaan siis ajatella, että tämmöinen olento voisi olla, olemus voisi olla niin kuin olemassa. Ja se on varmasti sitten, jos siitä puhutaan, niin suurin, tai sitä suurempaa ei voida ajatella. Mutta ainoa asia, mikä on sitten suurempi kuin tämä mielikuvituksen tasolla oleva, olisi sitten se, että tämä olemus olisi oikeasti olemassa. Ja tällaisesta me puhumme, kun me puhumme Jumalasta. Kiitos, kun katsoit tämän videon Jumalasta minuutissa. Jos pidit videosta, pistä peukkua. Ja olisi se hienoa, jos pistäisit jopa ihan videon jakoon omassa sosiaalisessa mediassa. Jos siis ajattelet, että tästä olisi jollekin muullekin niin kuin jollain tavalla hyödyksi. Ja aina on musta mukava katsella, kun tanoin niin. Kuvaus tai näyttökerät aina videoissa laajentuvat. Kiitos. Moi!